Miksi? Siksi, että olette kansanedustajan ehdokas, eikö niin? Olen, onko mistä mitä? Ei, tämä on ihan lähinnä kulttuurihistoriallista, kun tässä on kauheasti tapahtuu kaikkea. Joo. Ja sitten niin kuin, jos et sen saattaa. Mä kysyisin jonkun hankalan tai sä, niin sitten sä voit sanoa, että ei. Niin, kun mä en tiedä, miksi otetaan ylipäätään sitä, mihin YouTubea se meni? Lähinnä tähän kulttuurihistorialliseen tapahtumaan näistä vaaleista siltä pohjin, että laajemmin voi tutustua tähän ehdokkaaseen ja heidän mielipiteeseensä. Ymmärrätään. Että ei mitään, että kun sä olet nyt, jos siinä lukisi Yle, niin sä et kysyisi varmaan mitään, eikö niin? Niin, kun sulla se on selvää, se tietää sitten mihin te päätyy. Niin, että Yle... Mä tunnen sinua, se on selvää. Näytänkö mä epäilyttävältä? Et todella. Mutta siis, että se menisi... Okei. Hyvä. No, pakkoruotsi. Mikä kuolemo on vaan pakko? Kaikki muut pitäisi löytyä vaihtoehto. Just, joo. Kuulostaa hyvältä. Ja no mikä se olisi ensimmäinen asia sitten siellä eduskunta, jos sinne pääsisit, niin mitä on sydäntä lähellä, mitä toimittaisit? No, erilaisuus ja hyvinvoiva Suomi. Että eteenpäin näitä ainakin minun osaltani mä teen kaikki, niin, että Suomi on hyvänä kuin tänä päivänä tai vielä parempikin kehittyy. Mm. Kaikkia meidän pitäisi tehdä töitä eteenpäin, että me saadaan yhteiskunta, jossa kaikkia me mahdutetaan, eikä ketään syrjittä, uskonto, väri, elämänkatsomus, sukupuoli tai mikä, ikä, kaikki sellaista syrjintää. Erilaista vapautta. Niin, se vapautta. Eikö tämä luo vapautta? Niin, tämä. Vapautta siis se on vapaa media, jos ymmärrät. Joo. Että meillä on vain Helsingin Sanomat tai sitten meillä on Yle tai joku Maikkari ja niillä on oma politiikka. Ei tällaista välttämättä, niin kuin sitä, mitä, jos ymmärrät, niin sitten pääsee esiin niitä muita mielipiteitä. Jos meillä olisi vain perussuomalaisten lehdistö. Niin, ei semmoista pitäisi olla. Jos ajat...